Tervehdys taas. Tällä kertaa olisi tarkoitus kunnostaa tämmöistä vanhaa jalkalistaa. Nämä olisi tulossa Kalliomäen olohuoneeseen. Olen laskenut määrän, että se nyt kutakuinkin riittää. Yksi sivu jää ehkä vielä tekemättä, mutta se on semmoinen, että siihen ei välttämättä tulekaan sitten jalkalistaa loppupeleissä. Mutta nämä on nyt tämmöistä oikein vanhaa, yli 100 vuoden takaa. Eli purettua jalkalistaa niin kuin näkeekin, että on tämmöistä vähän huonoa maalia. Siinä on hiukan likaakin, kun ne on nyt ollut jo jonkun aikaa varastossa, mutta nämä olisi ajatuksena raappia ja sitten maalailla, niin ne päästään sahailemaan ja asentamaan sitten sinne paikoilleen. Ja tästä voitaisiin hiukan nyt katsella ja ihastella, että kuinka laadukasta puutavaraa tämä on, eli todella tiheäsyistä. Tiedä kuinka hyvin se nyt näkyy siihen kameraan, mutta kuitenkin isosta tukista aikanaan sahattua. Ja tämäkin kanki oli yhtenäinen, varastoinnin takia sen aikanaan sahasin 2 osaan, mutta komea puu ollut ja komeita jalkalistaa, että on ihan turha lähteä pistämään energiapuuksi näin komeita, että kun siihen vetäisee uuden maalipinnan, niin se on taas tosi nätti sitten. Ja tämä on tämmöistä, siinä on tämmöinen helmiprofiili, aika hillitty tämä koristelu, mutta tämä on mielestäni semmoista kansallisromantiikan ajan listutusta, että on semmoista niin kuin sen tyylistä ja siltä aikakaudelta. Tämä kyseinen kohde, mistä nämä on, niin on rakennettu 1910 siinä hujakoilla. Tein tuossa nyt vielä vähän mittauksia, että kuinka pitkiä näiden kankien nyt loppupeleissä tarvii olla, niin lyhennetään niistä noita turhia pätkiä pois. Tuosta lähtee tuommoinen about metri ja sitten tämä oli semmoinen, mistä tulee pitkän sivun jatkokappale, niin siinä on molemmat päät vähän huonot. On tuollainen halkinaisia ja isoja naulanreikiä, niin katkaistaan päät pois ja lyhennetään tämä, niin sitten voidaan alkaa rapsuttelemaan näitä. Näin, ne on mittaan katkaistu. Semmoinen pieni pelivara on sitten, että voi tehdä sen lopullisen lyhennyksen siellä paikan päällä kun asentelee, mutta sillä lailla, ettei tarvitse turhaan nyt raaputella ylimääräisiä pätkiä puhtaaksi. Ja mitäs työkaluja me nyt sitten tarvitaan? Eli pari skrapaa, on yksi tämmöinen vähän erikoisempi terä. Sitten on tämmöinen, mihin on vaihtanut tämmöisen kolmiomallisen terävänurkkaisen terän, niin pääsee näitä pisteitä ja helmiprofiilia paremmin rapsuttelemaan. Sitten on yksi tämmöinen suorateräinen skrapa. Sitten on hyvä olla tietysti sikli. Ja maalin pehmentämiseen käytetään tämmöistä kuumailmapistoolia. Lähdetäänpä nyt vaikka sitten tästä alkuun. Voisin tosta ihan mielenkiintoista testata, että aika hyvin tuntuu lähtevä ilman kuumailmapuhallinta, niin melkein se on nyt sitten yliampuvaa tässä kohtaa, että rapsutellaan mikä lähtee tällä lailla ihan mekaanisesti skrapaamalla ilman pehmentämistä, niin katsotaan sitten jos jää jotain, niin pehmennetään tuolla.
Se oli se urakka siinä. Näin, tämähän ei ollut edes niin iso työ, mitä pelkäsin, että tuo lähti aika helposti tuo viimeisin maalipinta tuosta päältä, mikä siihen oli jossain kohtaa sitten maalattu, että tuo alkuperäinen tuommoinen sinertävän harmaa, niin se on aika tiukassa ja se saa kyllä tonne alle jäädäkin. Täytyy sitten vielä hioa nämä perusteellisesti tuosta ennen kuin lähtee maalaamaan. Se ei ollut selvästikään tarttunut edes kunnolla se valkoinen maali tuohon. Sitten voitaisiin tehdä kevyt hionta 100 karkeudella. Ja nyt ne on sitten vielä hiottu. Seuraavaksi tarvitsisi sitten ratkaista se suuri kysymys, että mikä tämä lopullinen väri tulee olemaan. Että jonkinnäköinen ruskea se on, mutta kuinka tumma, niin sitä en osaa vielä sanoa. Tuossa jo aloin miettimään vähän semmoista, että jos petsaiskin, kun tämä yksi tuli niin puhtaaksi, mutta eipä näitä nyt oikeastaan sitten viitti alkaa kynssäämään niin putipuhtaaksi, että sitä petsiä lähtisi sotkemaan. Ja sitten siihen olisi voinut vetää jonkun lakan päälle, mutta maalataan peittoon. Kyllä se nättiä puuta olisi toisaalta ihan niin kuin petsausta ajatellen, mutta vedetään se peittävä maali. Ihastellaanpa nyt vielä oikeasti hetki tätä, että kuinka nättiä ja haarukasta puuvärkkiä tässä listassa on. Oksiakin on ihan muutama hassu siellä täällä. Tosi komeata tavaraa. Tännehän nuo nyt sitten on tulossa nuo jalkalistat, mitä tuossa verstaalla oltiin työstämässä. Ja värinä joku semmoinen ruskea, ei kuitenkaan liian tumma, mutta joku ruskean sävy. Ja ikkunan pielet tulee sitten sillä samalla. Ne pitäisi vaan tuo puutavara katsoa siihen ja sitten höyläillä, niin pääsee niitäkin maalailemaan. Ja varjolistat tänne tulee alkuperäisistä listoista. Ne pitäisi ottaa kanssa työn alle jossain kohtaa, mutta sen väritys tulee olemaan sitten joku eri. Ei olla sitä vielä ihan päätetty, mutta jotakin varmaan semmoista vaaleeta, mitä tuossa tapetissakin on. Täytyy katsoa, mikä siihen sitten parhaiten istuukin. Monen mielestä varmasti valkoinen listotus olisi kaikkein paras ratkaisu, ja kyllä se niin ihan sellainen neutraali onkin, mutta ehkä vähän turhan sellainen niin sanotusti vanilja omaan makuun, eli sellainen turhan mauton ja mitään sanomaton, niin täytyy olla vähän semmoista jotain niin erikoisempaa ja kuitenkin semmoista, mikä sitten istuu omaan tyyliin. Ja semmoinen visio nyt pääkopassa on, että se tulee olemaan tässä ihan täydellinen sitten se ruskea sävy, mutta katsotaan sitten, miltä se näyttää. Siihen kirjahyllyyn myös, mikä on tähän tarkoitus rakentaa, tulee petsi, sävynä semmoinen tumma pähkinä ja kulakka tai puuöljy päälle, niin sopii senkin kanssa noit tummat listotukset aika mukavasti. Uskoisin näin. Tuo on ainoa tuo TV-taso nyt semmoinen, että se on nyt vähän jo aikansa elänyt siinä mielessä, että tänne pirttiin se ei oikein istu niin hyvin, mitä se tuommoiseen kaupunkiasuntoon sitten, että se on vähän tommonen
ei siinä mitään vikaa sinänsä ole, mutta jos nyt aletaan kokonaisuutta miettiä, niin tarvii ehkä siihenkin nikkaroida joku uusi ratkaisu ja petsata, tai sitten katsoa kirppikseltä, jos tulisi vastaan joku semmoinen vaikka suorakantinen arkku tai joku muu, mitä voisi käyttää TV-tasona. Nuohan kaikki nuo pelihommelit ja nämäkin saa kyllä kirjahyllyyn mahdutettua, että säilytystilaa siihen ei niinkään vaadita. Tässä ei olekaan hetkeä ollut kylähullun kokkinurkkausta, niin ajattelin, että otetaan tämän jakson loppuun tämmöinen pieni leivonta. Eli tein tuossa tämmöisen vähäsokerisen omenapiirakan, miten tätä nyt luokittelisi. Tässä ei ole siis lainkaan valkoista sokeria ja päällä on vähän ehkä reilu ruokalusikallinen farinnisokeria ja sitten siinä on rungossa banaania tuomassa makeutta ja vähän kaurahiutaleita ja ruisjauhoa ja kananmunaa ja sitten kardemummaa ja kanelia. Olikohan jotain muuta vielä? Ei mitään erikoista siis, että katsotaan mitä tulee. Jotain nostatusainetta varmaan olisi kannattanut laittaa, mutta en muistanut, niin mennään tällä. Heitetään se ihan kohta tonne leivinuuniin ja katsotaan, että minkälainen sitä tulee, onko se lainkaan syömäkelpoista. Heitetäänpä se sinne hetkeksi aikaa paistumaan. Jaha, piirakka on tullut uunista ja se ainakin näyttää hyvältä. Tuoksu on tosi hyvä. Ja se turposkin jonkun verran tuo taikina, vaikka nostatusaine sitten jäi kokonaan, mutta katsotaanpa nyt sitten millainen tämä niin varsinaisesti on tuolta sisuuksiltaan. Kyllähän tätä nyt varmasti syö ainakin, ei se mitään ihan hirveätä voi olla, se on ihan fakta, mutta kuinka semmoista herkullista se sitten muuten on, niin se jää nyt nähtäväksi tästä. Tiukkaa kamaa se on ainakin. Semmonen. Siltä se näyttää ihan niin kuin kypsän olosta. Ei kovin pahasti edes tarttunut tuonne pannuun. Tässä on tämmönen uusi valurauta tapauspannu. Se oli aika koneistamaton tämä pinta täällä, että semmonen rösönen, mutta tuli tehtyä siihen tuolla elintarvikerypsiöljyllä rasvanpoltto ja pistin voitakin tonne pohjalle, niin ei se nyt ainakaan mikään katastrofi ole tuo tarttuvuus tuossa, että aika mukavasti meni, mutta maistellaanpa vielä, että millaista tämä on. Näin, tästä sitten vaan ääntä kohti. Ei se nyt varsinaisesti mitään hassumpaa ole. Siis kovin makeatahan tämä ei tietenkään ole. Kun ei tässä ole sitä sokeria juurikaan. Tässä voisi ehkä olla joku kermavaahto. Kun tämmönen kuivanpuoleinen resepti. Ja kermavaahdossakaan mielestäni ei tarvitse olla lainkaan sitä sokeria, eikä ripaus vaniljasokeria, mutta mitään niin sen kummempaa sokerointia kermavaahto ei mielestäni kaipaa. Ei tämä nyt sillä lailla hullumpi ole. Tähän loppuu vielä äärettömän suuri kiitos kaikista superkiitoksista. Mutta näin, kiitos taas katselusta ja nähdään seuraavalla kerralla.